Sakalta Jussila morjesta. Esittelyssä meillä tänään V60 Volvo Inscription malli kyseessä. Kurkataan pikkusen autoa läpi, miltä näyttää ulkoapäin, sisältäpäin ja pikkusen ominaisuuksia tästä. Tyylikkään näköinen auto. Siistit Volvo alumiinivanteet löytyy alta. Ja muuten auto hienossa kunnossa korin osalta, niin kuin tietysti tämä ikäisen pelin kuuluukin olla. Oikein näyttävän näköinen yksilö on kyllä ulkoapäin katsottuna. Kurkataan vähän sisälle, miltä meillä näyttää Volvon kyydissä. Täällä on tyylikäs, ryhdikäs yleisilme. Löytyy hienosti varusteita tästä pelistä, muun muassa maakkaiset sporttipenkit, kuskinpenkki säätyy muistilla. Sitten löytyy panorama kattoluukku. Sitten on muun muassa adaptiivinen vakkari, vevasto, sun muuta avustavaa järjestelmää. Kaiken näköistä vähän joka lähtöä löytyy tästä pelistä. Kyytiin kun hyppää, niin on kyllä oikein mukava istua Volvossa. Kelpaa tämmöisellä pelillä matkustella sitten tuolla tien päällä. Kaiken kaikkiaan hieno yksilö kyseessä.